No, Olympiastadion on Suomen suurin tapahtumakeskus, että meillä on suuria tapahtumia täällä, päivittäistä urheilua, kokouksia, kulttuuria. Stadionihan on valmistunut vuonna 1938, eli pitkä ikä ja edelleen niin kuin priima kunnossa. No, haasteitahan on monta, jos ajattelee, että tämän kokoisessa talossa meillä tällä hetkellä on yli 3000 lukittavaa ovea, luukkua, kaappia ja miljoona kävijää vuosittain. Että löytyy niihin jonkinlainen järkevä ratkaisu ja semmoinen kokonaisproseduuri, että meillä on kaikki tavarat ja lukitukset jo samaan katon alta. Ei voida lähteä siitä, että näin isossa talossa olisi jaettu pilkottuna ihan pieniin asioihin. Se on ollut erittäin tärkeä meille. No, meillä on tällä hetkellä noin 400 avainta käytössä ja saman verran kulkunäkkiä. Ennen meillä oli nippuavaimia tuolla, että niin kuin housunpuntit ja takinpuntit pullotti. Nyt tällä Protec 2-klikillä päästiin sitten siihen, että meillä on vain yksi avain. Se helpottaa niin kuin sitä liikkumista ja se helpottaa huoltomiesten ja meidän omien kiinteistökavereiden työtä huomattavasti, kun niin yhdellä avaimella päästään joka paikkaan. Niitä avaimia voidaan ohjelmoida yksilöllisesti tai ryhmäkohtaisesti. Silloin kun kenttä otetaan käyttöön, esimerkiksi konserteissa, niin vaaditaan erittäin nopeita poistumistyötä. Tällä hetkellä heillä on siellä nämä Aploin exit-puomit, jotka helpottaa poistumista kenttätasolta. Siinä päästään sitten tyhjenemään tämä stadioni parhaimmillaan niin 8 minuutissa koko stadion tyhjäksi. Meillä on liikuntarajoitteisille ovipainikkeet, ei tarvitse käyttää käsiä siinä. Aploin Active, jossa käytetään heloissa ja painikkeissa hopeaa, tuhoaa yli 90% bakteereista ja on niin toiminnallisesti erittäin hyvä. No, Activen parhaita puolia on tämä terveysturvallisuus. Pystytään huolehtimaan meidän käyttäjistä ja meidän henkilökunnasta ja täällä toimijoista. Mikä on ollut erittäin tärkeää, että Aploi on ollut sitoutunut tämän projektin etenemiseen ja ottanut tämän niin kuin omaksi asiakseen. Sillä on valtava merkitys myös stadionin tulevaisuudenkin kannalta.